Minun nimi on Tommi Kemppainen ja kerron hieman markkinapäivitystä ja kuulumisia HCP Black multistrategiarahastosta, jota hoidan. Tässä tosiaan kuvaajassa näkyy 20 ja 30 lukua ja täällä kohdassa A historian henkilö Roger Babson toteaa, että I'm about to repeat what I said at this time last year and the year before. Sooner or later a crash is coming and it may be terrific. Miksi tämmöinen historiallinen muistutus? Se on sen takia, että te, ketkä olette seuranneet HCP Blackin sijoituksia, olette huomanneet, että samainen teema on toistunut nyt hyvinkin tarkalleen 2 vuotta. Ja siihen pian vielä tästä 20- ja 30-luvusta todettakoon, että tämän Babsonin osalta niin hän oli 2 vuotta liian aikaisin, vuoden liian aikaisin, jonka jälkeen hän oli oikea-aikainen. Ja myöhemmin palaamme tähän vielä, millaista on, kun hyviä voittovuosia menee ohi ja millaista on, kun pahoja tappiovuosia menee ohi. Ja tämän Babsonin tapauksessa voi todeta, että 100% nousu meni ohi, mutta sen jälkeen kun markkina tuli hänen 2 vuoden takaisiin tasoihin, niin sen jälkeen markkina tuli vielä toisen 75% alas. Mutta niihin syihin, miksi siis HC Blackilta on mennyt 2 vuoden ajalta voittoja ohi ja viime vuodelta jopa 7% tappio. Tässä jo tutuksi tullut hyvin yksinkertainen malli liittyen markkinan hinnoitteluun. Tässä vihreällä kuvaajalla hyvinkin tasaisesti nouseva Amerikan bruttokansantuote ja sen ympärillä sitten heiluva ja keinuva amerikkalaisen leveän osakeindeksin markkina-arvo. Vastaavasti tässä alla oikealla samainen 2 numerosarjaa ja niiden välille laskettu suhdeluku. Mitä tästä siis voi lukea? Tästä voi lukea sen, että vuonna 2000 me sijoittajat olimme valmiit maksamaan liiketoiminnasta historiallisesti katsoen kohtuuttoman paljon ja tämän jäljiltä seurasi pettymys ja olimme valmiit maksamaan jälleen poikkeuksellisen vähän. Ja sama toistui jälleen 2009 ja sen jälkeen vastaavasti pettymyksenä olimme valmiit maksamaan poikkeuksellisen vähän. Ja jälleen nyt 2018 ollaan takaisin samanlaisissa lukemissa kuin vuonna 2000. Eli tässä siis suhdelukuna ja tässä vielä muistutuksena mitkä aikasarjat, eli bruttokansantuote, ja senhän voi todeta kasvavan työllisten määrän lisääntyessä, tuottavuuden kasvaessa, tai jos nämä eivät kasva, niin sitä voi kasvattaa velaksi kuluttamalla ja investoimalla. Nämä yksinkertaiset heilahdukset ovat yksi niistä syistä, miksi tällä hetkellä HCP Black on sijoitettuna poikkeuksellisen defensiivisesti. Jopa niin defensiivisesti, että mikäli markkina tulisi dramaattisesti tällä hetkellä alas, niin on todennäköistä, että HCP Blackin arvo nousisi. Kuitenkin on niin, että näiden heilahdusten lisäksi tuolla näyttäytyy vielä toinen paljon pidempi trendi. On nimittäin niin, että väestön kasvu, tässä kuvaaja on 50-luvulta aina tähän päivään ja sitten ennuste 2050 vuoteen asti. Tästä näemme, että väestön kasvu on hidastunut koko tämän ajan ja näyttää hidastuvan tulevina vuosikymmeninä. Miten tämä liittyy talouteen? Se liittyy hyvinkin siihen, että 50-luvulta lähtien eläkeläisten määrä, suhteellinen määrä,
on lisääntynyt. Ja voi sanoa, että entistä jyrkempänä suhteellinen määrä lähtee nousemaan juuri nyt ja tästä seuraavat parikymmentä vuotta. Samanaikaisesti bruttokansantuotetta kun mietimme, niin nuorten ja työllisten määrä samanaikaisesti suhteessa laskee. Mihin tämä sitten näyttää meitä vieneen? Tässä kuvaajassa nähdään velan osuutta suhteutettuna bruttokansantuotteeseen. Tässä myös amerikkalaista dataa, kerta sitä on laadukkaana olemassa pitkältä aikaväliltä. Babsonin aikaiset, mikä varmaan häntäkin häiritsi ja miksi häneltä meni voittoja ohi huippun lähestyessä, oli se, että velkaa oli historiallisesti katsoen suhteessa liiketoiminnan määrään kohtuuttoman paljon. Ja äskeistä 50-luvulta tähän päivään olevaa statistiikkaa väestörakenteesta, niin näyttäisi siltä, että puuttuvaa työllisten määrän kasvua ja puuttuvaa tuottavuuden kasvua on kompensoitu sillä, että velan määrää on kroonisesti lisätty pian 80 vuotta. Tässä oikealla vielä vastaavaa statistiikkaa lyhyemmältä ajalta koko maailman osalta. Suunta on samanlainen kuin amerikkalaisessa datassa. Miksi sitten ajankohta rupeaa näyttämään siltä, että markkina todennäköisesti rupeaisi jo menettämään parhaimman puhtinsa? Syy on oikeastaan se, että tämän velan lisääminen on aiheutettu sillä, että korko on tuotu nollaan. Näin on käynyt myös kerran aikaisemmin, joka oli juuri tämä 20-30-luvun vaihde ja nyt. Ja koron tuominen nollaan tosiaan on paras tapa aiheuttaa se, että kaikki yhteiskunnassa ottavat maksimaalisen määrän velkaa. Yhtiöt ottavat velkaa, yksityiset ottavat velkaa, valtiot ottavat velkaa. Ja tämän rinnalla vielä nytten 2009 jälkeen meillä on ollut niin kutsuttua määrällistä elvytystä. Tässä on kuukausitasolla, kuinka paljon keskuspankit ovat kasvattaneet taseitaan. 2009 tässä sinisellä tämän aloitti Amerikan keskuspankki ja pian Englanti, Japani ja Euroopan keskuspankki seurasivat. Tässä kuitenkin niin, että katkoviivalla on tämä nykyhetki ja todellakin käynnissä on jo kiihtyvässä vauhdissa taseiden pienentäminen, jonka Amerikka on jälleen kerran aloittanut, ihan niin kuin aloitti määrällisen elvytyksenkin. Tämänkin osalta, kerta nämä ovat julkaistuja tietoja keskuspankkien tulevista suunnista, voi todeta, että Amerikan ollen ensimmäinen, joka aggressiivisesti suurensi taseitaan, he on nyt myös ensimmäinen, joka on lähtenyt jo pienentämään taseitaan. Kaiken ymmärryksen mukaan tämä likviditeetin poisto tekee sitä, että erilaiset pääomien hinnoittelutasot lähtevät alenemaan sen myötä, kun rahaa poistuu talousjärjestelmästä. Vielä näitä kun suhteuttaa tähän Babsonin tarinaan siitä, että onko syytä pyrkiä joskus olemaan markkinalta myös poissa, niin hyvin usein näkee kerrottavan siitä, miten vaarallista se on, jos 10 parasta nousupäivää jää pois. Tässä kuvaajassa vihreällä on SP500-indeksi ja sen tuotto, ja sinisellä sitten
kuinka paljon voittoja menee ohi, jos 10 parasta päivää jäi tältä aikakaudelta pois. Vähemmän tunnettu asia on kuitenkin se, että jos onnistuu pysymään poissa 10 pahinta päivää tältä aikakaudelta, niin tuotot kohenevat näinkin paljon. Tämä on siis kaikessa yksinkertaisuudessaan syy pyrkiä pysymään markkinoilta pois silloin, kun pääomien hinnoittelutasot ovat historiallisesti katsoen poikkeuksellisen korkeita. Minkä näköistä markkina tulee eteenpäin katsoen olemaan? Monia erilaisia vaihtoehtoja varmasti on, mutta yksi, joka liittyy vahvasti tähän väestörakenteen vanhenemiseen, työllisten määrän vähenemiseen ja velan määrän lisääntymiseen, on Japani. Että jos katsomme Japanin osakeindeksiä vuodesta 1989 tähän päivään, niin voi todeta, että olemme vielä alempana kuin pian 30 vuoden takaiset huiput. Ja Euroopan osalta tänään voi sanoa, että väestörakenteemme muistuttaa paljon sitä, mitä Japani oli 1989. Ja heidän kaltainen tasetaantuma on yksi skenaario, mikä on täysin mahdollinen. Tässä vielä HCP Blackin tuottomatriisi. Ja hyvä muistuttaa, että meidän yhtiön Helsinki Capital Partnersin koko taantumapuskuri on sijoitettuna juuri tähän rahastoon. Ja siltä osin, että meiltä on mennyt voittoja ohi viimeiset 2 vuotta tähän sijoittaen, on meille vähemmän suuri ongelma. Ja tärkeämpi on se, että se on sijoitettuna niin, että tällä tulisi pärjätä, vaikka edessä olisi taantuma tai jopa lama. Tässä vielä päätän katsauksen toiseen historialliseen sitaattiin tässä kirjasta Reminiscence of a Stock Operator, joka kertoo Jesse Livermoren tekemisiä osittain fiktiivisesti samalta aikakaudelta. Hän sanoi näin: "It was never my thinking that make the big money for me. It was always my sitting. Got that, my sitting tight." Eli vaikka kyllästymiseen asti tarina on minun osalta sama kuin jo vuosi sitten tai 2, niin tämä on kuitenkin parhaan näkemyksen mukaan se, miten nyt on hyvä sijoittaa, koska vaikkakin vielä epätodennäköistä, niin mahdollisia skenaarioita on, jossa pääomien hinnoittelutasot voisivat tulla hyvinkin paljon alas nykyisistä. Kiitos.